Ottakaa hetki. Mä siis äsken katoin Sleistalle Ramboa, sitä kohtalokas matka, ja mietin, että pitäisikö munkin tehdä samanlainen. Sitten mä katsoin niiden takkeja silleen, että hei, onpa ne hienoja. Sitten mä tein tällaisen ja tällaisen, ja mä laitoin sen tälle päälle. Niin nyt mä näytän, miten näitä siis tehdään. Oh my god. Siis mä en jaksa alkaa näyttämään. Mä otan vaan niinku tästä jonkun palasen. Joo. Nyt te pääsette mun kokikseen. Tälleen. Niinku näin. Joo. Ottakaa hetki. Ottakaa vaikka tämä tälleen. Eli ensin mittaatte sen silleen, että niinku nää ei jää niinku liian pitkäksi, nämä käsijutut. Eli sitten jos ne jää, niin leikkaatte tälleen ja sitten katsotte aina. Ja sitten sen pitää jäädä silleen niinku, tää pitää olla yhtä pitkä kuin niinku tää. Eli sitten sen pitää loppua niinku tohon paidan reunaan tai tolleen näin. Ja sitten sit kun te olette tehnyt sen mittailun, sit mä näytän, että laittakaa tää silleen suht kireelle silleen, että te saatte tän päälle eikä se valu tälleen tänne. Ja silleen, että te saatte sen pois ilman, että niinku joudutte käyttämään voimaa. Ja sitten niinku vaan laitatte nuppineulan ja alatte sit siitä vaan tätä pikkukohtaa ompelemaan. Ja sitten lopputuloksena pitäisi olla tällainen. Ja sitten tällainen, mikä esim. Ellillä on päällä. Että sen kuitenkin silleen tälleen sitten saa nostettua pois. Kun tässä kävi just tälleen, että tää jäi niinku aivan liian tai niinku pieneksi tää väli, niin sitten sitä on aina vaikea saada pois. Ja sitten kun te laitatte sen tästä pääausta roikkumaan näin, niin sitten se näyttää hienolta. Niin tällaisia sitten mä tein pari kappaletta. Tää on itse mun ihan lemppari. Tää on niinku tällainen Elinan talvitakki. Ja sitten niinku esim. Näille ukkeleille ei voi tehdä niinku tällaista viittaa. Esim. Kattokaa. Pitää ottaa tälle käyttöön tää pienempi. Tai silleen. Niin jos näillä on paksu tälleen, esim. Aleksilla tällainen takki, niin sit ite mä en laittaisi niille, koska tää näyttää siltä, että on sellainen talvitakki myös. Kautta kevättakki, kautta joo. Niin sit ite niille en laittais. Mutta siis mä nyt toivon, että tässä tutoriaalissa oli jotain hyötyä. Ja jos ette vielä ymmärtänyt, niin laittakaa kommentteihin, niin mä voin tehdä sitten paremman tutoriaalin tähän askarteluvideoon. Että joo, tää on siis askarteluvideo.